No niin, tervehdys kaikille. Mun nimi on Laura Huhtasaari ja mä tulin just töistä. Mä kävelin tuosta ohi äsken ja mä näin, että te olette vielä täällä. Ja mä oon saanut muutamia pyyntöjä, että tulisitko käymään. Ja nyt mä sitten tulin. Työpäivä alkoi 8 aamulla ja loppui 9, niin eikö se ole ihan sopiva? Mä olin puolustamassa tasa-arvoista avioliittolakia. Ja mehän kaikki tiedetään, että sehän ei ole ihmisoikeuskysymys, eikä Euroopan ihmisoikeustuomioistuinkin on sanonut, että se ei ole ihmisoikeuskysymys, että se on jäsenvaltioiden välinen asia. Ja mä pidin siellä sellaisen puheen, että jos me nyt huomenna, kun me äänestetään sitä asiasta, tehän tiedätte, että siellä on se kansalaisaloite nyt, eli siellä on tämä aidosti tasa-arvoinen avioliittolaki ja sitten on tämä sukupuolineutraali laki, mikä ei ole vielä voimassa, mutta se on jo hyväksytty. Niin mä otin siellä sellaisen puheen ja sanoin, että jos me huomenna nyt hävitään, jos olen huomenna vähemmistössä, niin ajat muuttuu. Se ei tarkoita, että olen jatkossa vähemmistössä. Jos me ajatellaan, että ensin tuli Brexit, sitten tuli Trump. Itävallassa ihan vähän aika sitten äänestettiin aidosti tasa-arvoisen avioliittolain puolesta. Joten me ollaan Suomessa vähän niin kuin jäljessä. Nämä meidän suvaitsevaiset on pikkusen nyt niin kuin menneessä maailmassa. Ja me ollaan nyt sitä edistyksellisiä ja me ollaan nyt sitä tulevaa. Koska aina kun joku asia ei toimi, kuten rajaton maahanmuutto, kuten rajattomuus, aina kun mennään siihen toiseen ääripäähän, niin silloin ruvetaan ottaa takapakkia. Koska kyllä ihmiset käytännössä huomaa, mikä toimii ja mikä ei toimi. Ja käytäntö voittaa teorian aina 6-0. Eli mä näen itse ihan selkeästi tämmöisen niin sanotusti valon tunnelin päässä. Kansallismielisyys, terve isänmaallisuus on tulossa valtavirtaa. Ja kiitos siitä, että te pidätte siitä huolen. Ja mä oon pitänyt kovasti siitä asiasta meteliä, niin kuin tiedät. Ja kun mä tein 2015 kirjallisen kysymyksen, että voidaanko me laittaa rajat kiinni. Eli voidaanko me käännyttää tänne tulijat rajalta. Vastaus oli, että ei voida. Puoli vuotta myöhemmin pääministeri Sipilä sanoi televisiossa, että me oltais voitu käännyttää Dublin sääntöön vedoten. Mutta kun EU on sellainen klubi, jossa ei tarvitse sääntöjä noudattaa. Sitten lisäksi, nyt kun Trump sanoi, että hän ei halua tietyistä maista ottaa maahansa ihmisiä, niin professori Koskenniemi sanoi, että se 51 sopimus ei estä tekemästä päätöksiä. Kansan suvereniteetti tarkoittaa sitä, että sinä saat päättää, ketä tulee sinun maaperällesi ja kuka ei tule. Kyllä, kyllä, hyvä. Eli itse asiassa meidän ei tarvitse muuttaa meidän tekemiä kansainvälisiä sopimuksia. Meidän pitää vaan noudattaa niitä. Ja jos me turvallisuuden perusteella tehdään päätöksiä, niin me oikeasti voidaan käännyttää porukka rajalta. Ja jos me ajatellaan, nyt tänne on tullut moneen turvallisen maan läpi, ja nyt he ovat olleet täällä osoittamassa mieltä sen takia, että me olemme maksaneet heidän ylläpidon, me olemme maksaneet heidän oikeusprosessin, he ovat saaneet fair trial, eli oikeuden päätöksen, ja nyt he ilmoittavat, että he eivät halua lähteä täältä. Olemmeko me suomalaiset, tai ylipäätään eurooppalaiset, niin naiveja? Olemmeko me täällä polvillamme, että me emme todella edes aio noudattaa omia lakejamme? Ei ole ihmisoikeus muuttaa toiseen valtioon elämään sen ihmisten verovaroilla. Meillä pitää olla paljon terveempi järjestelmä. Ja sitä mä olen ajamassa. Niin kuin mä sanoin, mä olen tällä hetkellä eduskunnassa vähemmistöä. Mutta järki voittaa kyllä. Ja mä toivon se, että me emme lähde tekemään sitä vastakkainasettelua itse. Me ei ole mitään järkeä, että me rupeamme täällä tekemään, niin kuin perustumaan mihinkään niin kuin tällaiseen. Että tehdään demokraattisesti tämä päätös. Tehdään demokraattisesti se. Pidetään ihmiset hereillä, pidetään äänestäjät hereillä niin, että
järkevästä isänmaallisuudesta tulee valtavirtaa, silloin me voidaan tämä homma voittaa, koska me emme halua vastakkainasettelua. Oikeasti isänmaallinen porukka on rauhallista, isänmaallinen porukka on sellainen, joka on oikeudenmukainen. Ja niin kuin Trump sanoi, että oma kansa ensin. Jokaisen maan johtajan pitäisi sanoa, että oma kansa ensin. Kiitos. Hienoa laulaa. No niin, kiitos.